Morjes, mä oon Janne Aaltonen, Elmon toimitusjohtaja, vastaan meillä myöskin kyberturvallisuusliiketoiminnasta ja teen paljon tietoturvallisuuteen liittyvää konsultointityötä yrityksille. Näihin liittyen on tullut paljon kysymyksiä tällaista uudesta EU-direktiivistä kuin NIS2-direktiivi tai kyberturvallisuusdirektiivi, että mikä se on, mitä vaatimuksia, keitä se koskee, niin poispäin. Ja mä käyn tässä videossa tiivistetysti läpi hieman vastauksia näihin liittyen ja myöskin annan apua sitten, että mitä tässä kannattaisi itse kukin edetä asian kanssa. NIS2-direktiivi tarkoittaa Network and Information Security-direktiivi, verkkoturvallisuus- ja tietoturvallisuusdirektiivi, tai toisaalta nimeltään kyberturvallisuusdirektiivi. Miksi 2? Se tarkoittaa sitä, että on tällä hetkellä jo olemassa oleva direktiivi, niin sanottu NIS1, ja siinä havaittiin monennäköisiä ongelmia toimeenpanossa. Se ei ajanut siis sitä asiaa, mitä sitä haettiin, ja sen takia lähdettiin kehittämään tällaista päivitettyä versiota siitä, ja tämä päivitetty versio julkaistiin EU-virallislehdessä 27.12.22, ja siitä alkoi tällainen niin sanottu kansallisen toimeenpano hankkeet, eli silloin kun tällainen direktiivi, yleensäkin direktiivi julkistetaan, niin siinä on aina tällainen niin kuin yleiseurooppalainen osuus, vaatimukset, yhteiset vaatimukset, ja sitten siinä on tällainen kansallinen toteutuksen taso, joka tosissaan käynnistyi sitten maissa, myöskin Suomessa liikenne- ja viestintäministeriön toimesta tammikuussa 2023. Ja siinä käydään siis sellaiset niin kuin Suomen lakeihin, asetuksiin tarvittavat tarkennukset, muutokset ja sitten Suomi-kohtaiset myöskin tällaiset ehkä kovennukset ja tiukennukset, mitä siihen mahdollisesti tulee. Ja tämä direktiivin voimaantulo on 18. lokakuuta 2024, eli silloin pitää niiden toimijoiden, eli yritysten, yhteisöjen, julkitoimijoiden, keitä tämä koskee, toimia sen direktiivin mukaisesti, eli siitä ei ala mikään siirtymäaika, vaan silloin pitää olla tietoturvahallintajärjestelmät ja toiminnat sen direktiivin mukaisia. Eli keitä tämä NIS2-direktiivi sitten koskee? Direktiivi määrittää tämän suhteellisen selkeästi, keitä se koskee. Siinä on 2 parametria, eli yrityksen koko ja toimiala. Nämä vaikuttaa siihen. Yrityksen koko määrittely on direktiivissä kerrottu niin, että direktiivi koskee keskikokoisia ja suuria yrityksiä. Ja se koko määrittely on ihan yleinen EU-direktiiveissä määritelty koko määrittely. Sitten toinen määrittävä tekijä yrityksen koon lisäksi on toimiala. Eli tämä ei koske ihan kaikkia toimialoja, mutta erittäin laajasti koskee eri toimialoja. Eli tämä on yksi iso muutos tuohon NIS1 verrattuna, eli sinne on otettu mukaan paljon uusia toimialoja. Mä laitan tähän nämä listaukset. Ne toimialat löytyy tuosta NIS2-direktiivin liitteestä 1 ja 2 tarkemmin. Siellä on yksityiskohtaisesti ne määritelty, mutta se koskee niin kuin energiasektoria, liikennesektoria, terveyssektoria, tieto- ja viestintätekniikka-alan yrityksiä, posti- logistiikkapalveluita, jätehuoltoa, elintarvikkeiden tuotantoa, jalostusta, jakelua. Ja valmistus on myöskin aika laajasti otettu mukaan tähän. Eli tähän kannattaa nyt perehtyä, että kuuluuko siihen toimialaan, ja jos on sen kokoinen yritys tai kasvuyritys, että kohtapuoleen on tämän kokoinen, niin silloin kannattaa kuunnella eteenpäin tätä esitystä niin sanotusti. Eli sitten seuraava kysymys, että mitä tämä direktiivi sitten vaatii kyberturvallisuusriskien hallintaan liittyen. Se ylätason vaatimus on, että yrityksen pitää toteuttaa tällainen kyberturvallisuusriskien hallinta, eli yrityksen pitää arvioida kyberturvallisuusriskejä ja toteuttaa asianmukaisia riskihallintatoimenpiteitä. Ja mahdollisista kyberturvallisuuspoikkeamista raportoida eteenpäin.
Ja se mikä tässä on iso asia direktiivissä nyt, että direktiivi edellyttää, että vastuu näiden riskihallintatoimenpiteiden tunnistamisesta ja riskienhallinnan yleisestä toteutuksesta on ylimmällä johdolla. Eli se lähtee sieltä. Eli tämä kyberturvallisuusdirektiivin sanotaan filosofia on hyvin samanlainen kuin joillekin teistä tutussa ISO IEC 27001 tietoturvastandardissa. Sen keskiössä on hyvin paljon myöskin tietoturvariskien tunnistaminen ja hallinta. Ja samalla tavalla se standardi myöskin lähtee siitä, että ylimmän johdon pitää demonstroida aktiivisesti, konkreettisesti sitoutumista siihen tietoturvahallintajärjestelmään. Eli NIS2-direktiivissä ajatus on hyvin samanlainen. Eli se vastuu on ylimmällä johdolla siitä, että sitä tietoturvariskien hallintaa tehdään vakavasti. Direktiivi ei jätä sitä määrittelyä ihan tälle tasolle. Direktiivissä ei mennä ihan yksityiskohtaisuuden tasolle siinä riskienhallinnassa, eli ei mennä samalle tasolle kuin vaikka ISO IEC 27001 standardissa on. Se on tarkoituksella jätetty se direktiivi hieman geneeriseksi kahdesta syystä. Ensimmäinen syy on se, että ei haluta sitä direktiiviä ihan joka vuosi päivittää. Tietoturva-asiat muuttuu tosi nopeasti päivä, viikko, kuukausitasolla. Vuosi on pitkä aika, eli sitä ei haluta päivittää, sen takia se on jätetty geneeriseksi. Ja toinen asia on se, että sen halutaan toimivan eri toimialoilla hyvin. Ja nythän tässä kansallisessa toimeenpanossa esimerkiksi Suomessa tullaan miettimään sitä, että tuleeko olemaan jotain toimialakohtaisia tarkennuksia. NIS2-direktiivissä on sitten määritelty mitä se riskihallinta konkreettisemmin tarkoittaa. Eli direktiivissä artikla 21, niin siellä on yksi tällainen, sanotaan noin A4 kokoinen tekstiosa, jossa on määritelty, mitä nämä kyberturvallisuusriskien hallintatoimenpiteet on. Ja sieltä löytyy sellaisia asioita, eli yrityksellä pitää olla tietoturvahallintaan liittyen politiikat määritelty, pitää olla määritelty, miten poikkeuksien käsittely hoidetaan, miten tunnistetaan tietoturvahäiriöitä ja poikkeamia. Yrityksellä pitää olla jatkuvuuden hallintasuunnitelma olemassa. Sitten siellä on vaatimuksia mainittu, että toimitusketjun hallinta, eli tietoturvassahan on tosi tärkeää, että se ei saa vuotaa myöskään sidosryhmien eli toimittajien kautta. Koko toimitusketjun tietoturva pitää olla ymmärretty näiden toimijoiden ja hallittu niitä riskejä kanssa. Pitää olla määritelty kyberturvallisuuskäytännöt, pitää olla kyberturvallisuuskoulutukset ja niistä näyttöä, että ne on pidetty. Sitten siellä mainitaan erikseen henkilöstöturvallisuus, koko elinkaaren rekrytoinnista eteenpäin käytännössä. Pääsyhallintaperiaatteet, tosi keskeinen osa tietoturvahallintajärjestelmää, että kenellä on mihinkäkin järjestelmään tai tilaan pääsy. Omaisuudenhallinta. Eli se on tosi laajasti eri osa-alueita ja sitten kaiken tämän päälle vielä ehkä kirsikkana kakun päällä, niin siellä mainitaan tällainen niin sanottu all hazards approach, eli kaikki vaaratekijät huomioiva toimintamalli, mikä siis käytännössä laajentaa sen kyberturvallisuus-skopen laajuuden kattamaan myöskin fyysisen turvallisuuden alueet. Eli tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että yrityksen pitää huomioida myöskin sellaiset riskihallintatoimenpiteet, joilla vastataan muihin kuin kyberturvallisuusalan osa-alueen riskeisiin, eli fyysiset asiat, myöskin tilaturvallisuusasiat ja niin poispäin. Eli tavallaan kun nämä käy tässä läpi, nämä tosissaan direktiivissä aika tiiviisti yhdellä A4 kerrotut asiat, niin se onkin lopulta tosi kattava, mitä sillä tarkoitetaan sillä tietoturvariskien hallinnalla. Ja käytännössä viittasin aikaisemmin jo ISO IEC 27001 standardiin, niin ne vaatimukset on aika paljon samanlaiset, mihin sitten taas 27001
standardikin vastaa. Ja se on sinänsä niin kuin mielenkiintoinen ja hyvä havainto. Tarkoittaa sitä, että EU-tasollakin on mietitty ja otettu paras mahdollinen framework, viitekehys tähän käyttöön. Ja sitten taas toisaalta se antaa työkaluja, että miten näitä NIS2-vaatimuksia kannattaa ja voi hallita. Ja kun mainittiin tuossa aikaisemmin, niin tähän yksi keskeinen asia NIS2-direktiivissä on tällaisista merkittävistä kyberturvallisuuspoikkeamista tiedottaminen. Se on sen takia tärkeää, että jos se osuu yhteen toimijaan, niin se saadaan niin kuin valtiotasolle, toimialatasolle nopeasti se tieto ja myöskin EU-tasolle. Sen takia siellä on määritelty yhtenäiset käytännöt ja vaatimukset tiedottamiselle. Eli vaatimus on sellainen, että tällainen niin sanottu ensi-ilmoitus pitää tehdä maksimissaan 24 tunnin sisällä siitä, kun se yritys on sen, toimija on sen itse havainnut. Ja siinä kerrotaan, aika on siinä tärkein kriteeri, eli kaikki mitä tiedetään heti. Kaikkea ei tiedetä silloin, kun sellainen tietoturvahäiriö, laajamittainen, laajavaikutteinen tietoturvahäiriö tapahtuu. Sitten 72 tunnin sisällä pitää tehdä tällainen jatkoilmoitus, missä siis kerrotaan sitten tarkemmin, että mitä on tapahtunut, mitä toimenpiteitä on aloitettu ja niin poispäin. Ja sitten loppuraportti tehdään maksimissaan 1 kuukauden päästä siitä, kun se jatkoilmoitus on tehty. Ja näihin tullaan toteuttamaan Suomessakin tällainen todennäköisesti verkkosivusto, verkkoportaali, mitä kautta se ilmoitus saadaan helpolla tehtyä, että tämän hetken käsitys on, että se tulee olemaan keskitetysti kaikille toimialoille tämä raportointi. Okei, seuraava kysymys, mikä varmaan nousee mieleen kaikilla on, että kun jotain vaaditaan, niin sitähän pitää sitten myöskin valvoa jotenkin, miten tätä NIS2-direktiiviä valvotaan. Ja siihen on määritelty kanssa direktiivissä toimintatavat, eli siellä on kahdenlaista valvontaa. On tämmöinen niin sanottu ennakkovalvonta ja sitten on jälkivalvonta. Ja ennakkovalvontaa suoritetaan niin sanotusti keskeisiksi toimijoiksi määritellyille toimijoille. Se on artikla 32 määritelty. Ja keskeiset toimijat on siis yksinkertaistaen suuret yritykset. Ja sitten tällaista jälkivalvontaa tehdään tärkeiksi luokitelluille yrityksille, ja se tarkoittaa käytännössä keskikokoiset yritykset. Eli keskikokoisille yrityksille tehdään jälkivalvontaa, suurille yrityksille voidaan tehdä ennakkovalvontaa. Ja ennakkovalvonta siis tarkoittaa sitä, että valvova toimielin, palaan siihen kohta mitä se tarkoittaa, mutta valvova toimielin voi siis tehdä tällaisia etukäteen ilmoittamatta tapahtuvia auditointeja, tarkastuksia yrityksen toimintaa, jossa käydään läpi, että miten se tietoturvahallintajärjestelmä on toteutettu, toimiiko se NIS2-vaatimusten mukaan. Eli tässä ei tarvitse olla mitään erityistä syytä, miksi se tehdään. Ja se on niin kuin velvollisuuskin vähän tätä valvontaa tehdä sitten aktiivisesti. Eli tämä on suurille yrityksille ennakkovalvonta. Sitten tämä jälkivalvonta, se tulee koskemaan siis niin kuin keskikokoisia yrityksiä. Eli käytännössä tarkoittaa sitä, että on jotain syytä epäillä, jotain tietoa, indikaatiota tullut siitä, että yritys ei toimi NIS2-direktiivin mukaan, niin silloin tehdään tällaisia jälkivalvontatoimenpiteitä. Eli sitten tämä valvova viranomainen ottaa audienssia, haastattelee, mittaa, voi olla teknisiä mittauksia. Tavallaan tällainen vastaavanlainen kuin joku tietoturva-auditointi muutenkin on sekä teknistä että hallinnollista. Käydään läpi, että toimitaanko NIS2-vaatimusten mukaisesti. NIS2-direktiivin mukaan niin EU-direktiivissä on määritelty, että sillä on sitten, voi olla myöskin seurauksia. Pahimmillaan sillä voi olla samalla tavalla kuin GDPR, eli tietosuoja-asetuksessa, myöskin ihan taloudellisia vaikutuksia yrityksille. Eli näille keskeisille, eli suuryrityksille, tällainen seuraamusmaksu voi olla enintään 10 miljoonaa tai 2% vuosittaisesta liikevaihdosta. Ja keskikokoisilla yrityksillä vastaavat luvut on 7 miljoonaa ja 1,4%.
vuosittaista liikevaihdosta. Ja nämä ei ole toki niin, että ne liipastaa heti ensikättelyssä nämä sanktiot, vaan siinä on tällaisia esivaiheita. Kun valvova viranomainen on tunnistanut, että jotain ei ole kohdallaan, niin sieltä tulee sitten kehityslista tai poikkeamalista, että nämä pitää korjata. Yrityksellä on toki aikaa sitten korjata niitä. Mutta sitten jos ei niitä korjata, niin siitä on tosissaan tällainen mahdollisuus, että tällaiset seuraamusmaksut laitetaan toimeen. Eli se on myöskin niin kuin tiukasti sanktioitu ja valvovalla viranomaisella on paljon työkaluja ihan tähän eurosanktioihin asti meneviä työkaluja varmistaa, että yritykset, joita tämä NIS2 koskee, toimii direktiivin mukaisesti. Sitten vielä kolmas asia tähän valvontaan liittyen, että kuka sitä sitten valvoo, niin NIS2-direktiiviin liittyen tulee olla tällaisia sektorikohtaisia valvontaviranomaisia. Eli niin kuin mä sanoin tuossa, että siellä on suht pitkä lista toimialoja, sektoreita, joihin tämä NIS2-vaatimukset koskee, niin sitten näiden toimialoittain on määritelty sellaiset valvontaviranomaiset. Eli esimerkiksi terveydenhuollossa se tulee olemaan Valvira, energiahuollossa Energiavirasto ja niin poispäin. Että tällaiset tiedätte varmaan per toimiala, kuka se teidän niin sanotusti kattovirasto, valvontaviranomainen siellä on. Ja nyt vielä ei ole määritelty ihan kaikille toimialoille, eli nämä nykyiset, mitä tässä on, mitä mä mainitsinkin, niin, ja tässäkin näkyy, niin nämä on tällä hetkellä tässä NIS 1 aikakauden viranomaiset, että joitakin uusia tässä lisätään. Ja sitten tällainen keskitetty yhteydenottopiste tulee todennäköisesti olemaan Traficomin toimesta. Sieltä niin koordinoidaan yli näiden sektoreiden sitten toimintaa. Eli sitten se iso kysymys, että jos kun direktiivi koskee teitä, niin mitä tässä sitten pitäisi ja voisi alkaa tekemään. Eli jos te olette keskikokoinen suuri yritys ja nämä toimialat, mitä tässä mainittiin, niin, tai sitten voi olla joku muukin syy, vaikka kasvustrategia, että haluatte lähteä toimimaan NIS2-vaatimusten mukaan, tai teidän toimitusketju, asiakas saattaa vaatia sitä, niin mitä tässä sitten pitäisi tehdä? Niin kuin mä kerroin, että nämä NIS2-direktiivin eli kyberturvallisuusdirektiivin vaatimukset on hyvin yhtenäiset ISO IEC 27001 tietoturvastandardin vaatimusten kanssa. Eli mun suositus ja järkevin tapa on se, että lähdetään miettimään, miten yritykselle saadaan kehitettyä, toteutettua, otettu käyttöön, jalkautettuun ISO 27001 vaatimuksia mukaileva tietoturvallisuuden hallintajärjestelmä. Ja se on jonkinmoinen projekti, se toteuttaa. Elmolla on paljon kokemusta niiden toteuttamisesta. Me ollaan tehty useille asiakkaille aika ketterästi, kustannustehokkaasti sekä rahaa että asiakkaan oman ajan vaatimukset näitä toteutuksia. Että jos sitä lähtee ihan pitkästä tavarasta kehittämään, niin se voi olla monen vuodenkin projekti. Näin esimerkiksi Elmolla oli, me aloitettiin 2016 vuonna ja 2019 vuonna meillä oli ensimmäisen kerran 27001 standardin mukaan sertifioitu hallintajärjestelmä. Mutta näistä on saatu tosi paljon oppia ja meillä on sellainen ketterä menetelmä, millä asiakkaan ympäristöön saadaan toteutettua hallintajärjestelmä nopeimmillaan joku sen kuukauden aikana. Eli jos nyt aloitetaan, niin se on jopa 3 kuukauden päästä jo toiminnassa ja jalkautunut se hallintajärjestelmä. Ja tosissaan se, niin kuin mainittiin, niin tämä standardi astuu voimaan jo 24 vuoden lokakuussa 18. päivä. Eli silloin toiminnan pitää olla sen mukaista. Eli tässä ei kannata nyt viivytellä yhtään. Nyt kannattaa lähteä miettimään sitä toteutusta. Ja tämä sinänsä
voi ajatella, että tämä on tuskainen vaatimus, mutta tietoturvahallinta on muutenkin niin kuin tosi tärkeä ja asiakkaat vaatii sitä. Voi olla, että toimittajat vaatii sitä. Voi olla, että viranomaiset tai muut kumppanit, vakuutusyhtiö vaatii sitä. Asiakkaat vaatii sitä. Ja nykymaailman turvallisuustilanteen vuoksi se on tosi tärkeää, että tietoturvahallintajärjestelmä on joka ainoassa yrityksissä. Eli tässä on nyt hyvä direktiivitasonkin vaatimus ja lähtee sitä ja motivaattori lähtee sitä toteuttamaan. Ja me tosissaan Elmolla mielellään autetaan, eli olkaa yhteydessä, istutaan alas. Noin tunnin workshopissa me saadaan se yksityiskohtaisempi ymmärrys, että mitä se niin kuin tarkoittaa sen kehittäminen teille, ja sitten saadaan tehty suunnitelma, miten se saadaan tehtyä nopeasti, tehokkaasti ja sillä tavalla, että se on teidän näköinen ja kokoinen ja makuinen se tietoturvahallintajärjestelmä.